Perässä tulee. Ota, ota. Toi on iso kala. Toi on todella iso kala. No niin. Nyt rauhallisesti. Siiman kireellä. Rauhallisesti. Wuhuu! Ensimmäinen kirjolohesi. Jee! Tuohon. No niin. Saihan se tyttö se elämänsä ensimmäisen kirjolohen. No niin. Otti uudestaan. No niin. Onko tää vähän isompi kaifari vai? Onko? Vieläkö on? Iisisti! Noin. On tääkin ihan hyvän kokoinen. Ei siellä mitään ole. Ja mitä minä kuiskin tää? En tiedä. Joo. Se on merkki, että lähdemme pois. Jatkamme kun jatkamme. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Ei tätä mitään kalaa tuu. Hei. Niin. Siinä oli kala. Ei näin.